Onko farkut sun lempparihousut? No oli tai ei, niin tiedät varmasti, että farkuissa on tämmönen pieni tasku, jolle ei tunnu löytyvän mitään järjellistä selitystä. Joku varmasti ajattelee, että kyseessä olisi vain tyyliseikka, mutta historiassa tälle pienelle taskulle oli ihan järkeen käypä merkitys. Nimittäin ennen kuin rannekellot yleistyivät, ihmiset käytti laajalti taskukelloa. Tää pieni tasku onkin tehty juuri tällaista taskukelloa varten. Nyt sitten tiedät tämänkin asian.